Me lähdemme Itävaltaan! Kello on tosiaan vähän vailla 5 aamulla. Kumpikaan ei olla nukuttu varmaan oikeesti pari tuntiikaan. Ajattelin blogata tän reissun. Joo, siis sellainen power nap. Ensin lennetään Riikaa, sit lennetään Riikasta Müncheniin ja sit seikkailemme Münchenistä Itävaltaan. Saksaan saavuttu! Jep. Tää on mun lemppari, että kaikki tietää nyt tän. Noniin. Mulle voi ostaa. Milkalle voi ostaa Milkaa. Olemme saapuneet Müncheniin. Täällä on lämmin. Täällä on siis tosi ihanaa. Lämmin. Seuraava kohde. Sitten vähän ruokaa ja kohta seuraavaa junaa. Taste test. Strawberry matcha. Maistuu siis pelkästään tälle mansikalle. Tuota. Tässä on kaikki mitä mä tarviin Saksasta. Mulla on Döner ja mulla on Bomber. Juna on saavuttu. Juna lähtee vasta 20 minuutin päästä. 3 tuntia. Nyt me safkataan. Sind die dafür vorgesehenen Abläufeflächen. Ich wiederhole immer die Koffer bitte. Mit Aviva eingereist sind. Bis zum nächsten Mal. Yksi, 2, 3. Joo, 10 tuntia. Matikka ei toimi. Eli me ollaan matkustettu 10 tuntia. Tunti jäljellä. Mitäs täällä on alo? Päästiin perille Eggiin. Missäs meidän kyyti on? When I was in high school. Can you introduce yourself to my vlog? Nu trodde jag med till Tom Lynch. Pizza! They will follow you maybe. Milka ruokkii kanoja pizzalla. Chicken. Pizza. Okay, yeah. Let's go. Nyt me lähdetään hakemaan aamupalaa ja mennään vähän pyöriin kylille. Joo, tähän isolle kylälle. Isolle kylälle. Ei mikään huonoin aamupalamesta. Ei kyllä. Fresh. Tultiin ainoastaan turistikauppaan, mitä täällä on. Handelsbuchissa siis turistikauppa. Mutta tää on niin pieni paikka, niin ei täällä oikein silleen oo. Me niinku mietittiin Maijan kanssa, että me oltais haluttu Handelsbuch-magneetit. Kysyttiin valita, että missä on edes mahdollista. Niin jos jostain, niin täältä, mutta ei välttämättä ole. Löydettiin tämmönen. Siis tää on niinku minä. Tää on Niin. niinku minä. Tää tulee muuten kämppää nyt.
ärsyttää, että näillä ei ole magneetteja, koska mä keräilen magneetteja, mutta ainakin joku matkamuisto täältä. Mitä kaikki tulee? Tultiin kauppaan vähän shoppailemaan ja tässä on meidän saalis. Nyt me lähdemme uimaan, koska tuli äsken niin mega kuuma, kun pyöräiltiin toi mäki ylös. Oli kiva. Kiva tämmönen. Lounas kautta päivällinen ja viiniä. Tuli kiire. Tuli kiire. Nyt ollaan menossa bussilla, niin päästään bilettään. Sweating my ass off. Me too. Mä oon vitun sweaty ass. He was the one in the bus earlier. From Sex and the City. Get it when it's hot. No, it's so nice. Wait, I can just. No, I was working at a fucking restaurant. I had like 20,000 fries. 20,000. Yeah, Emma and Från Finnen. Och det är så, kanske är så. Typ när det var Lucy som det blir filmen. Vad cool är as long as you don't crumb up all the floors. Here's some sour cream. If you want more, you can just. Should be 500. That's so crazy. Guten Morgen. Nyt me mennään rannalle. Mennään rannalle. Joo. Thank you. I'm not sure what it means. When I was in Spain one day, that was gonna be fun because the car before had electricity, so like nothing worked, but nothing, but like still, yeah. Vali. Ollaan kaikki vähän punaisia, mutta oli hyvät uinnit. Joo, ja olisi tosi kiva olla Bregenzissä. Kyllä, se oli kiva. With my brother, like he has a girlfriend of 6 years. Your brother. Yeah, this one. Okay. And they had like kind of a. Delicious! Saw some meme like that. Ketchup. I have a smiley. Look, he's like. I literally love it. Oh, it's cooked. Oh, look, it's on the yeah, because there's like. They're like, there's one uncle and there's one uncle. Get you into the uncle room. Me pre-gameataan jäätelöä.
Een ladekabel. Ja, gaan we breken. Ik heb mini 300 der nog op. Pre-gaming. And I can also show you like just crazy. That's crazy. And it's like, why there's so many lanes? I turn now. Good luck, everyone else. She's like turning. Like I love that meme. Please. Breakfast. Vähän lounasta. Nyt varmistaa Simon. Didn't know that we were that serious. And then I'm gonna need to get like the drinks for my mom as well. Yeah, true. Cheers. You can put the thing in. Oh, like when you get that high up, that like the mountain goes down on the other side. And there was like Kaikki kylän kaupat käyty läpi ja tultiin seuraavaan kylään ja löydettiin vihdoin magneetti. Joo, Betsausta löydettiin. Tää on nyt Vorarlbergin tää magneetti. Tää ei oo niin hieno kuin mitä me toivottiin, mutta tää on nyt tää koko alue. Missä niinku nää kaikki paikat on, missä me ollaan käyty. Niin. Yeah! Look at all those chickens. Chicken. we're like now they're getting small, and then afterwards you put. Nyt on vika-ilta täällä ja me mennään kattoo auringonlaskua, jos se näkyy tuolta. Last night I told you I loved you. Woke up blinded on the vodka. Like if I would drive over there, that's already Switzerland. Oh, the mountain there. Yeah, and they're like the. Wow. Clouds. I saw you last. Oh, okay. There's like a small thunderstorm or something. I'm on my phone and I don't even notice it, and then my mom. Tänään ois lähtöpäivä. Käydään vielä muutamilla kaupoilla ja sitten lähtö joskus iltapäivästä ja sitten taas matkustetaan junalla ja lentokoneella. Ja nyt tuli lähtö. Vali on ihana ja heittää meidät Saksan puolelle. Vali heittää meidät ihan Saksaan asti. Like, hey, what the fuck does it mean? Olemme saapuneet Saksan puolelle ja Vali jäi just. Vali, if you're seeing this, you left us. Nächste Station. Immenstadt. Putkien ja matkojen jälkeen olemme saapuneet lentokentälle ja menemme turvatarkastukseen. About electronic device usage and stowage. Check the. Pikalento kohti
Dear guests, welcome aboard this Airbus A220.